Ja täällä meillä on D00 Mestareiden Cupin tämän vuoden voittajajoukkueesta valmentaja Jussi Virtanen ja maalivahti Otto Rissanen. Onneksi olkoon, hieno voitto aivan juuri takana tuossa finaalissa. Miltä tuntuu? No hyvälle tuntuu. Ollaan niinku Suomen parhaita nyt ja nollapelikin siihen päälle, mikä sen parempaa. Joo, kuinka pitkään sä oot pelannut salibändiä? No oon mä ainakin 5 vuotta. Joo, tuleeko näitä nollapelejä usein? No se on vähän harvinaista herkkuu, mutta kyllä sit pitää olla iloinen. Joo, nyt tuli hyvään paikkaan ja tärkeäseen paikkaan sieltä olla iloinen. Mitäs valmentaa? Miltä tuntuu valmentaa tämmöistä porukkaa? Tää on huikea hieno homma. Meillä on upea nippu kasassa ja ollaan tosiaan 5 vuotta pelattu yhdessä ja suurin piirtein samalla kokoonpanolla. Ja hienoja kokemuksia on kerrottu nyt tässä näin ja tää on yksi ehdottomasti hienoimmista kokemuksista. Tosi hyvä turnaus meiltä. Meillä oli yhdessä matsissa täällä vaikeita, mutta me käännettiin vaikeudet voittoon. Joo, ei muuta kuin hyvää jatkoa teille, että pelithän tästä jatkuu. Mitäs odotatte tältä kaudelta muuten? No eihän tässä muuta kuin saada sarjat käyntiin ja ensi viikonloppuna on Triple Cup, että sinne sitten pääsee taas pelaamaan. Eli ei tässä pitkään sitten juhlita? Ei hirveän pitkään. Joo, okei. Kiitos teille. Joo, kiitos paljon.